Showman, Playboy. No mikä se on Jaakko tänään homman nimi? Ainakin hei tässä kohtaa Hobbitille terveisiä. Täällä kesätreenataan. Pala kasvaa kovaa vauhtia kohti ensi kautta. Tiedätkö tosta noin? Oi, oi, oi. Sieltä tullaan, kato. Mä en ota mun hauvisen muodostuu vaan hyvästä rusketuksesta. Tulee hyvät kiekurat, kato siihen. Mitä helvettiä? Mitä vaaleempi se heikommalt näyttää. Siksi mä oonkin aikamoinen Adonis. Niin tai sit sä oot vaan lihonen tähän kesän. Mä otan aina kesäkiloon joku femma, mut syksy se lähtee kun kausi alkaa. Tänään homma nimi se, että me ollaan Suomareena kupeessa launeella, missä meidän kiekkomurat on aikoinaan alkanut, eli Etelälahden sydämessä. Mulla on ainakin alkanut Kerinkallio jäähallissa, joka on nyt joku nähty. Totta, meillähän alkoi Kerinkallio, mut ei mennä Kerinkallioon. Tänään meillä on... Pelasitko Kerinkallio? Pelasin, mä en vartti sanoa, me tutustuttiin siellä. Ei me Kerinkallio Ei muuten tutustukaan. Sä pelasit hoppihokea, mä olin edustusjätkä alustaista. Eikö, mä tulin edustukseen vähän myöhemmin, mun piti hetken kasvaa. Hoppihokea on jätkä. Ensimmäinen skaba, mikä me tänään otetaan, on tarkkuuskaba. Maalissa tällä hetkellä on 4 tomaattia. Se kun tiputtaa enemmän noista 4 tomaateista, on tämän erän voittaja. Meillä on tänään 3 erää. Jos molemmat tiputtaa 2, niin tää erä päättyy silloin tasan. Kyllä. YKK! Yes! Jäbä aloittaa. Ai meitsi aloittaa? Okei, siellä on Jake. Itse asiassa et muuten aloita. Tässä tiputetaan vaan noit kaikkia, niin mä saan ehkä jopa yhden vedon edellä. Se on muuten totta. Aijaa. Toi oikee ylä, se tulee tuo tulla. Se oikee huutaa, ota mut. Täältä pisi. No niin. Ei, on se kova rannelaakas, mutta ei se päädy sinne oikeeseen ylänurkkaan. Mistä tää näyttää ihan jävän omat käsiä? Tässä lukee jakelaiset sydämet. Joo, mä paketoin itselleni joululahjan, kun mä olin juniori. Niin siis viime joulun. Niin siis itse asiassa joo, se oli viime joulun. Älä puhu nyt siitä. Älä lämäri. Lämäri, okei. Okay. Nyt on voimaa. Sehän on myös se sääntö tässä, että jos jompikumpi vetää, ja vaikkei se osu tomaattiin, mutta tomaatti tippuu. Eli sä saat, niin se on tullut sulle vaan niinku voimalla tiputettua sen tuolta. Niin siitä... Tämä on ihan itsestäänselvä. Ai se on itsestäänselvä? Okei. Okay. Joo, ei mulle pitänyt lukea säännöt pari kertaa. Ui, se on lähellä. Mä oikein näin miten lähellä se on. Mitä mieltä muuten siitä, että meillä on molemmille 6 kiekkoa ja kaikki tomaatista edelleen? No ei, tietysti meidän pitää vaan ampua lisää. Tää voi nyt lämmittelykierros olla, mutta kyllä nyt niinku, ensinnäkin pitäisi olla maalia kohti. Me ei voida enää... Niin, siis älä puhu monikossa, mä ammuin kyllä maalia kohti. Eka veto 3 metriä yli. Okei, niin mä puhun itsestäni, mä oon vetänyt vähän liikaa. Mä vedin yhden kiekkoa ohi, sä vedit 6. No mä aloitan nyt tämän kierroksen. Et varmaan aloita. Aloitan. Se jatkuu samasta järjestelmästä. Okei, take it easy. Hei, me otetaan täältä tää supermaailma. Okei, no mäkin testaan. Me saatiin siis Bauerilta tällaiset jotkut, mikähän malli tää on? Vapor, ADV, joku tällainen. Tää on siis maailman kevyen jääkiekkomailla. Ja näitä on Suomessa joku, mitä näitä oli? Joku 80? Niin, ihan jotain. Siis joku ihan siis kipeä homma, että nyt näitä ei oo niinku kellään. Ja sit me saatiin tällaista Bauerilta, eli kiitos Bauerilta. No Jukalle terkkuja, my man, I love you. Oi, hyvä veto. Tää on kyllä kevy. Ei, ylärimaa tääkin. Nää on jotain ylärimaa mailla. Ei mene sekään. Ei! Tää on tää perus jakelaas 150 kilometriä tunnissa. Täältä pesee. Ei me. Nyt otetaan seuraava peliliike, koska kumpikaan näin tomaatteihin osu, niin mä tuon maaliin vähän lähemmäs. Eli mennään legendaarisella. Ja se jumalauta olla kot muuten osu, niin on ihme ja summa. Eli ihmeiden summa. Ja heti osu, ensimmäinen tomaatti alhaalla. Mä sanoin, että tuo vähän lähemmäs, se alkaa helpottaa. Mutta tuo oikeasti se on nyt aivan. Sieltä, jumalauta! Lindellä yksi tomaatti kaadettu. Ei me se, ei me. Ei me sikään. Sä en et yhtään lähemmäs päässä siis se, mitä ei, mä menen niin lähelle, kun mä vaan pääsen. Mä ainakin niin kauan se vedän päälle. Ei oo sekään kaukana. No niin, ja niiden lähtee sit ampuu vähän tosta vasemmasta kulmasta. Näin niinku laita hyökkääjänä, niin no. Tää on se, mitä ei junnuna reenattu kyllä kauheasti. Ei vittu, se on lähellä! Se meni kauas! Oli, ja se on tuolla, kun olisi joku pyöräilijä tullut, niin se olisi menettänyt henkensä. Onneksi se ei tullut. Kun on 2 kiekkoa, niin pitäisikö tän nyt olla ratkaiseva ja pitäisikö meidän sen jälkeen siirtyä niinku isompiin? Siirrytään tämän jälkeen isompiin. Otetaan sit näin, että... Pakko se on vaan nörtyy. Mä oon ainakin sen verran huono, et en mä niinku... Mä oon harrasta kiekkoilija. Mut tähän asti mä oon osunut enemmän kuin se. Joo, mä oon tottunut aina häviin YouTubessa ja muutenkin. Ei me. Ainakin sä yliarvioit täysin mun taidot. Joo, ja ehkä hiukan omatkin. Joo, siihen nähden, että sä et osunut yhtäkään. Vittu, meillä on 3 kiekkoa jäljellä. Mut ei se mitään, sit siirrytään seuraava skaba pari, joka on... Meloniskaba!
Eli lyödään tuohon neljä meloniin kiinni ja uskon, että tää on ehkä sit enemmän meidän peli. Tätä sääntöähän ei nyt ihan liiton kirjoja sulle. Tossa on vielä toi yksi tomaatti, niin onks toi tomaatti tossa, niin onks se niinku, että jos osuu tuohon tomaattiin, niin voittaa tän ero? Itse asiassa. Joo, sekä ei ole liiton kirjassa. Jos sä osut tuohon fucking tomaattiin, niin sä voitat tässä koko skabaa. Mut meillä on neljä melonia ja ihan samat säännöt kuin viimeksi. Se kumpi osuu enemmän noihin meloneihin, niin voittaa tämän. Mie vuoron perään. Nyt sä saat aloittaa tän kerran, mutta ennen kuin vielä mennään veteleen, niin nythän se on molempien muistettava nyt se, että kun tuo tomaattihomma jäi äsken vähän kesken, niin nyt ei ole näistä mitään tekosyä. Nyt on kolme kertaa isompia objekteja, nyt on pakko osua. Nyt on pakko osua. Tää voi niinku lähteä menemään. Just näin. Let's go, come on. Voinko mä ampua kaksi ja sit sä kaksi? Ei, ja vetää noin alakulmat, ammu vaan. No okei. Okay. Ei mene, ei mene. Ei se osu. Ei se mene. Voitko lähteä vaan sinne kaljalle, me jaksat tätä? Ei jumalauta, miten se ei mene? Hei! Come on boys! Let's go, se on tarkkaan napakkaan ja se iskee siihen alas. Melonia lentoo, perkele! Hei, heitäs vedetä fruitin ja tämän mailla. No hei, fruitin. Hei, heitä tähän, niin mä lyö. Täh tulee, mennä. Ai ai. Ei oo kaukana. Ei! No niin, sieltä. Tilanne 1-1. Nyt mä vedän kaksi putkea, mihin sieltä ne on molemmat tosta. Joi! Wow! Ja tiputtaa nestettä sieltä, kato! Ai, ei mitä se? Woohoo! Come on! Jumalauta! Chicago! Woo! Oma nimi on nyt se, että seuraavaksi odottaa koko huipentuma spesiaali, nimittäin lautasien rikkomiskaba. Nyt haetaan lautaset, siivutaan tää kaikki paska ja sitten jatketaan. Mikä se tulee, tomaati? Mitä? Oikeesti jaksa! Mitä helppi? No, kuten sanoitkin. Oot sä malttamata? No, no niin, grande finaalin aika, eli lautasia maalissa ja sitten mennään. Ja Linde laukoo. Ja Linde ei muuten osu yhteenkään lautaseen, mutta kun tänne tulee mösiö ja porkkani, niin sieltä ammu. Ei osu. Ei, alhaalle! Sieltä tulee ensimmäinen, come on! Näin. Ui, sieltä toinen lautanen. Meitsillä on kaksi. Oi! Tilanne 2-1. Tilanne 2-1 sulle. Viisi lautasta jäljellä. Ei me. Tuli tuolta takaa. Joo, miten se on? Oi. 3-1. Oi, hipase, mut ei. Ei. Oo. 3-2 tilanne. Rakas veljeni, tilanne 3-2 tällä hetkellä mulle. Jäljellä 3 lautasta. Mm. Aiotko voittaa tää? Mm. Okei. Okay. Ole hyvä. Sä jätkä lähet siitä. Nyt sä lähet! Katsotaanko mä oon pelkää saatana siellä, niin no niin. No niin. Ja mä sanoin sulle! Woo! 4-2! Come on! Let's go boys! Woo! Siinä tilanteessa, että se on Lindemanin otettava kaikki jäljellä olevat lautaset tai voittaja on parkka. Niin. Ei me! Oi vittu, se meni läheltä! Se meni läheltä. Woo! Come on, let's go! Paljon kiitoksia, Linde. Kiitoksia. Aika hii. Vesimeloni, kato, sori. Ai, mä ajattelin, että se on hike. Eikö vesimeloni? Ei, vesimeloni. Pitkä taisto on tauennut. Kyllä me nähtiin hienoja hetkiä tässä. Kaiken kaikkiaan niin nää skabatoon on hienoa muille Linden välillä. On tasaisia. Ja ne on aika vaiherikkaita sillä, että me ei yleensä aina osuta sinne minne pitää. Mutta hei, tää oli hienoa. Hei, tää oli hienoa. Jos sä haluat lisää lätkäskaboja, niin jätä peukku. Ja muistakaa, Fruit Ninja video tulossa. Totta kai. Tänä kesänä. Hei, se on moro. What's up? Hei, muistakaa, jakakaa video, niin päästään trendaaviin ja kello päälle. Bong! Se on moro. Mikä kuumaa? Mikä showman Playboy? Kattokaa tota Playboyta.